Kyllä on paikat sekaisin. Voi se. Kyllä on paikat sekaisin. Joo, tää on siis, mä löysin tämän kaupan kalusteet 73 Hämeenlinnasta, tää on Pompan kauppa, eli J. Johan A. Fredrikssonin puoti, joka oli keskellä Hämeenlinnan kaupunkia, vastapäätä seurahuonetta. Silloin mä tämän löysin ja silloin tein sitten kauppiaan kanssa sopimukset, että mä ostan tämän koko kaupan. Tavaroita ei tietystikään siellä ollut kuin osa. Löytyi makasiineista, pihamakasiineista, mutta suurimmaksi osaksi kaikki tavaran on kuvausmatkoilla kerätty. Aina kuvausmatkalla, kun ajelin tuolla maaseudulla ympäri Suomea, ja tuossa oli vanha kauppa, pysähdyin. Ja voin sanoa, että ei yhtä ainutta kauppaa, että ei jotain löytynyt, aina löytyy. Tavaraa on niin paljon, tässä vaan mitä nyt on näytetty, näkyy murto-osa, että meillä ei tule siinä mielessä mitään ongelmaa tämän tavaran kanssa. Että toivottavasti tämä saadaan tällä tavalla asiallisesti hoitoon, koska tämä ainutlaatuinen 40-luvun kauppa tässä mittasuhteessa Suomesta ei löydy toista. Sitten tänne tolppiin jää tietysti ohjelmatuotantoa varten niin määrätty määrä tavaraa, mutta ei sitä tarvita täällä näin paljon. Sitten ollaan tähän karamelliosastolle. Ne makeiset. Makeiset on tässä. Ja sitten tuleekin tupakat. Ei koskaan tehdä näytelmää, jossa ei syödä, juoda, poltata tupakkaa. Eli näidenkin kanssa ollaan hyvin varovaisia. Pääsääntöisesti nämä tupakat jää kanssa sitten tänne tolppiin. Mutta täällä on sitten näitä mallipakkauksia hyvin paljon. Täällä on nämä hyllyt on täynnä, laatikot on täynnä tupakkaa. Niin kuin tässäkin on tällainen erikoinen tupakkamerkki, jota nyt ei vielä millään ole pystytty selvittämään. Tämä on kyllä Tampereella valmistettu tämmöinen kuin majakka tupakka. Ja sitä on täällä valtavat määrät. Ja mikä tässä on hyvä, tässä ei ole filtteriä. Ja sitten tullaan tähän varsinaisesti sota-ajan aiheisiin, kun tullaan kahvipuolelle pikkuhiljaa. Siellä on kaikki puukorkit, pahvikorkit oli silloin 40-luvulla, 40-luvulla. Sekin todella alkuperäisiä. Makeutettu sakariinilla lukee vielä siinä. Todella sota-ajan 40-luvun tuote. Sitten on tässä mukava, tuli korttikahvia. Sitten kun kahvi oli kortilla, kahvihan oli kortilla vielä 50-luvulla. No, tässä on tämmöinen aika mukava kansi. Pahdettua korttikahvia. Ja samoin tässä on verokahvia. Nämä on niitä sodan ajan jälkeisiä kahvia. Noin. Tällähän se kahvi jauhettiin ennen vanhaa. Ja irtokahvi myytiin tästä. Täällä on sitten teet. Täällä on myöskin kahvin vastikkeet, eli korvikkeet, lähinnä vastikkeet ja kahvin lisäkkeet. On täällä ja kahvin keitto oli hyvin tarkkaa ennen vanhaan. Taikka sanotaan silloin sota-aikana. Tässä on tarkka ohje, miten tätä käytetään, että tätä pannaan arkena 4 teelusikallista ja pyhisin 5. Sitten täällä tämä, muista hyvin lapsuuden ajalta 40-luvulta, tämä oli puuron kastikejauhe, josta tehtiin tämmöistä puurotapasta ainetta. Tämä on juuri 40-luvun tuote. Ja täällä on joku hyvin, että tuoteselostehan on tärkeä, niin näissähän lukee, että valmistettu sopivaksi katsomistamme aineista. Että se oli niin tarkkaan erilainen. Sitten on kaakaokin oli vastikkeena, kun ei kaakao saanut, niin se oli vastike.
rusinat on vielä samoissa pakkauksissa, on ollut hyvin myöhään. Tuolla on mielenkiintoinen tuolla ylhäällä, kun lukee Columbus ja tämmöinen Crest. Noi oli niitä purkkeja. Tuossa on muuten mukavasti vuosilukukin 42 laitettu tuohon yhteen. Näitä tuli Amerikan paketeissa. Amerikan paketithan oli ne, mitä Amerikassa Suomi Seura ja muutkin keräs avustuksena Suomeen. Ja sitten niitä lähetettiin. Esimerkiksi sotainvaliideille tuli hirveä määrä nimettömänä näitä. Mutta sitten niin kuin me saatiin sotainvaliideista, koska isä oli sotainvaliidi. Ja sitten äitin kummisetä asui Amerikassa. Niin hän oli myöskin tehnyt hienon valtavan ison Amerikan paketin laatikon. Se tuli Halkivahaan sinne äitin kotitaloon ja muista hyvin, kun me käytiin se sieltä hakemassa. Ja siellä oli juuri näitä ja sitten siellä oli rusinoita, karamellia ja mikä erikoista, niin siellä oli äitille ratsastushousut ratsupaikoilla. Tässähän on sitten näitä sokeritoppia näin. Nämä on kanssa 40-luvun ja tässä on sitten vanhat kalasäilykkeet. Tälläkin on oma historiansa siinä mielessä, kun amuria purettiin. Muistamme elokuvateatteri Kineman talon. Ja kun mä kävin kaikissa purkutaloissa, niin siellä vintistä löytyi valtava määrä tämmöisiä kalapurkkeja. Nämä oli ollut niin kuin näyteikkuna materiaalina, eli näissä ei ole kalaa ollut koskaan sisällä. Niin nämä oli sillä säilynyt. Täällä on Venäjän aikaista, jonka minä olen tehnyt rajaelokuvaan. Siinä tarvittiin venäläisiä säilykkeitä. Tallinnalaisesta antiikkiliikkeestä, niin mä löysin tämän etiketin, jotka mä sitten teetin näitä purkkeja raja 18. Kun siinähän oli tämä kaveri yksi, joka toi Venäjältä salakuljetti kaiken näköisiä ruokatavaroita ja teetä ja muuta semmoista. No, sitten tullaan tänne siivouspuolelle. Siivousosasto on tässä. Nämä on ihan tuttuja. Tämä Fimihän kuuluu jokaiselle tiskipöydälle jo niin 40-luvulta, 50-luvulla. Ja sitten tämän mä muistan hyvin, kun meillä oli Härmälässä, kun asuttiin 40-luvulla, oli tätä pesupulveria. Ja sitten oli vessapaperithan oli näitä tämmöisiä paketteja. Näin. Ja sitten nämä oli näitä kuparin ja metallin puhdistusaineita tuolla ylhäällä. Toikin on niin vanha, että siinä on suomeksi, ruotsiksi ja venäjäksi on toi teksti. Pesutuppo oli sota-aikainen, kun ne saanut, millä sitten pestiin. Se oli semmoinen erikoinen karkeita semmoisia paperisuikaleita, josta oli tehty nuo pesutupat. Myöskin tämä mäntysuopa on sieltä ajalta. Sitten juuriharjat oli tehty tämmöisestä. Tämä on jonkun kasvin juurista tehty ja sitten on oljista tehtynä tämä juuriharja. On tehty niin kuin oljista. No. Tässä on sitten niin taloustavara-osasto, jossa on niin kuin Senäjän taloustavaraa, pääsääntöisesti 40-luvun tavaraa ja vähän nuorempaa, voi olla vähän vanhempaakin. Osa on vielä tehtaan pakkauksissa. On länkiä, uusia länkiä, sitten on suitsia ja kaikkia näitä hevostavaraa, niin kuin näette siellä. Tamppeja, joka tulee valjaisiin. Narut oli paperinarua. Nyt on tuolla noin. Että tällä tavalla se muodostui. Ja sitten tietysti myöskin vaatteet. Täällähän niin kuin näette, katossa roikkuu lapikkaita ja nahkasaappaita. Ja sitten vaatteita täällä. Sarkavaatteita.